Moikka, mä oon Marit Seerani ja mä kerron tässä nyt vähän Connected Families työstä Suomessa, mitä se pitää sisällään ja miten se on ensin auttanut mua itseä ja nyt, nyt muita mun ympärillä. Ja mä kerron ensin yleisesti tästä järjestöstä ja sitten vähän meidän omasta tarinasta ja lopuksi sit vielä vähän enemmän tästä Connected Familiesin opetuksesta ja että mihin se perustuu. Connected Families on siis amerikkalainen ja nyt kansainvälistyvä yhteiskristillinen järjestö, joka opetuslapseuttaa vanhempia ja kasvattajia opetuslapseuttaan lapsia ihan arkisen kasvatuksen kautta. Me varustetaan vanhempia elämään evankeliumia todeksi arjen tilanteet ja haasteet hyödyntäen. Ja me puhutaan opetuslapseuttavasta kasvatuksesta, jossa hengellistä kasvatusta ei nähdä mitenkään erillisenä osana elämää, vaan koko vanhemmuus tai myös isovanhemmuus ja mikä tahansa kasvattajuus nähdään kallisarvoisena kutsumuksena ja mahdollisuutena elää evankeliumia todeksi arjen kautta, heijastaen raamatullisia viestejä lapsille ja nuorille. Nyt kun on ollut pinnalla, että erilaisia raamatun vastaisiakin ajatuksia ja ideologioita halutaan tuoda kouluihin ja osaksi kasvatusta, ja sitten taas Jeesus-nimen mainitsemistakin varotaan, niin tässä on siihenkin vastalääkettä. Connected Families tarjoaa kädestä kiinni pitävää ohjausta siihen, että miten elää evankeliumia todeksi koulussa, kotona, vanhempana, opettajana ja missä vaan. Eli Connected Families on siis perheitä ja vanhemmuutta ja kasvatusta tukeva kristillinen järjestö. Ja Connected Familiesin näkynä on auttaa, inspiroida ja varustaa vanhempia ja nykyään muitakin kasvattajia vastaanottamaan ja välittämään eteenpäin Jumalan armoa ja totuutta raamatullisen ja helposti muistettavan ja muutosvoimaisen ydinmallin avulla. Ja mä kerron myöhemmin tästä raamattuun ja evankeliumiin perustuvasta ydinmallista, johon kaikki Connected Familiesin opetus tiivistyy. Ja sen lisäksi, että tämä opetus vanhemmuudesta ja kasvatuksesta on syvästi raamatullista ja hengellistä ja pyhän hengen voimaan nojaavaa, niin siihen yhdistyy myös vahva ammatillinen ja henkilökohtainen kokemus. Ja myös neurotiede ja traumainformoitu lähestymistapa. Ja samalla se on todella helposti ymmärrettävää ja hyvin käytännöllistä. Vanhemmat tulee usein hakemaan apua Connected Familiesilta lasten ongelmiin ja käytöshaasteisiin ja yllättyy siitä, että kaikki alkaakin sisäänpäin katsomisesta. Koko tämä työ syntyikin siitä, kun järjestön perustajat Jim ja Lynn Jackson tekivät kumpikin auttamistyötä lasten ja nuorten parissa, mutta ymmärrettään, että kuinka monet lasten ongelmista johtuikin vanhemmuuden ongelmista, niin he sitten siirtyi auttamaan vanhempia. Ja tässä työssä muutos lähtee aina itsestä, eikä ole kyse semmoisista lapsen käytöksen pikakorjausmenetelmistä, vaan sydämen tason prosessin kautta tapahtuvasta suunnan korjaamisesta, jolla on pitkäkestoiset vaikutukset. Ja niin kuin tuossa näkylauselmassa sanottiin, että halutaan auttaa vanhempia vastaanottamaan ja sitten välittää eteenpäin Jumalan armoa ja totuutta, niin kaikki tässä prosessissa alkaa oman perustuksen vahvistamisesta Jumalan kanssa. Eli evankeliumin ja Jumalan raamatussa meille välittämien viestien sisäistämisestä syvemmin.
Tämä työ on ohjannut monia, mutta itseni mukaan lukien eheytymiseen ja läheisempään jumalasuhteeseen ja pyhän hengen apuun nojaamiseen arjen ja vanhemmuuden haasteiden keskellä. Tällä työllä on todella vahva armoperusta ja se tarjoaa kädestä kiinni pitävää ohjausta ja paljon selkeitä työkaluja siihen, että miten elää Jeesusta seuraavana perheenä. Mun mielestä just tämän työn perustus ja Connected Familiesin opettaman ydinmallin perustusosio, josta mä kohta kerron lisää, on yksi sellainen asia, joka erottaa Connected Familiesin avun monesta muusta. Sen avulla vältetään vanhempien kuormittuminen hyvää tarkoittavista ohjeista, jotka he lopulta saattaakin ottaa lisävaatimuksina. Ja sitten sellainen epäonnistumisen kokemuksen aikaansaama lannistuminen tai häpeä tai muu sellainen. Ja mä kerron nyt lyhyesti ensin tästä meidän perheen tarinasta ja sit sen myötä myös Connected Familiesin tarinasta, että miten se alkoi täällä Suomessa. Me lähdettiin siis vuonna 2021 Youth with a Mission -lähetysjärjestön Beisille asuun Etelä-Pohjanmaalle Ruurikkalaan. Ja mun mies opiskeli siellä sellaista ensimmäistä kertaa järjestettävässä School of Innovation, Inspiration, Innovation ja Influence-koulutuksessa. Ja me oltiin perheenä mukana ja asuttiin siellä vuosia. Meillä oli silloin vauva ja 2- ja 4-vuotiaat lapset, jotka on nyt 3-, 5- ja 7-vuotiaat. Ja meidän päätavoite tälle ajalle oli lähteä kyselemään Jumalan kutsua meidän perheelle. Ja me oltaisiin oltu valmiit lähteä vaikka lähetystyöhön tai perustamaan yritystä tai mitä vaan, mutta Jumalan vastaus tuohon meidän kysymykseen olikin yllättävä. Se vahvistui pikkuhiljaa ja oli hyvin, hyvin selkeä sitten lopulta. Ja se kuului näin. Jumala kutsuu meitä perheen perustusten uudelleenrakennusprosessiin. Ja totta kai me haluttiin vastata kyllä, vaikkei me oltu edes ajateltu tarvitsevammekaan tuollaista prosessia. Verrattuna meidän kummankin ei-uskovaan perhetaustaan, missä oli paljon rikkinäisyyttä, eroja ja muuta, niin meillä meni omasta mielestämme oikein hyvin. Ei me myöskään ymmärretty, että mitä tällainen kutsu voisi käytännössä tarkoittaa. Ja mä kyselinkin sitä monilta muun muassa seurakunnan perhetyöntekijöiltä, mutta mä en saanut siihen oikein mitään vastausta. Mutta Jumalalla oli kuitenkin selvät suunnitelmat ja hän johdatti mut sit ihmeellisesti tämän tai yhden internetkeskustelun kautta Connected Families-järjestön pariin. Ja mä aloin ihan ahmiin kaikkea opetusta, jota heillä oli tarjota ilmaismateriaalien, jota on myös todella runsaasti kautta ja kurssien kautta. Ja heidän sivuillaan on tämä palaute multa. Mä laitan sen tähän näkyviin. Niin hetki. Mä oon kirjoittanut tämän noin pari vuotta sitten. Tuntuu parantavalta kuunnella podcastia. Kaikki, mitä olen lukenut ja kuunnellut tähän mennessä, tuntuu tarkalleen sellaiselta, mitä tarvitsen. Se on raamatullista ja hyvin käytännönläheistä ja niin erilaista kuin se, mitä olen kokenut omassa lapsuudessani. Monta kertaa se saa minut itkemään ja tuntemaan, että juuri näin sen pitäisi olla. Noi oli sitten ihan mun ensiaskeleita tälle matkalle, johon Jumala kutsui mua tai meitä. Ja syvän prosessin kautta, johon se johti, tarve tällaiselle perheen perustusten uudelleenrakennusprosessille on tullut hyvinkin selväksi. Samalla on selvinnyt, että tässä kutsussa ei ollutkaan kysymys vain meidän omasta perheestä, vaan jostain paljon laajemmasta, mitä Jumala on tekemässä tässä ajassa, luodakseen vahvaa perustaa seuraavalle sukupolvelle
jollaista he todella tulee tarvitseen. Ja vaikka ensin toi kutsu tuntui ehkä vähän arkiselta ja liisulta, ja jäi sellainen olo, että siinäkö kaikki, niin Jumala vahvistamalla vahvisti tämän kutsun tärkeyttä. Ja, ja sitä, että miten meillä on nyt vastuu valita, että miten me vastataan tähän kutsuun. Jos me skipataan tämä, niin tämä työ on meidän lapsilla edessä. Mutta jos me otetaan tämä kutsu vastaan, niin meidän lapset voi ponnistaa meidän Jumalan kanssa rakentamalta perustukselta paljon pidemmälle kuin mitä me koskaan voitaisiin. Ja lisäksi heidän sukupolvensa tulee todella tarvitsemaan tätä perustusta. Ja vastaamalla kyllä, me voidaan vaikuttaa mahdollisesti monien sukupolvien yli periytyvään siunaukseen. Joten enää mä en todellakaan pidä tätä kutsua ollenkaan vähäpätöisenä. Ja saatuani ja edelleenkin saadessani niin paljon apua Connected Familiesin kautta, mulle tuli myös suuri halu jakaa sitä eteenpäin. Ja Jumalan edeltä valmistamien askelten kautta mä pääsin opiskelemaan Connected Familiesin vanhemmuuden valmentajan sertifikaatiokoulutukseen. Ja kun mulle tarjottiin siihen mahdollisuutta ja mä tutustuin siihen opintosuunnitelmaan, niin kaikki mussa huusi, että tahdon tätä. Ja se näytti jotenkin sellaiselta täydelliseltä vastaukselta siihen meidän kysymykseen, että mitä se tarkoittaisi käytännössä sellainen perheen perustusten uudelleen rakennusprosessi. Ja se todellakin on ollut siihen semmoinen todella kokonaisvaltainen vastaus. Tämä opiskelu sitten syvensi tosi paljon vielä sitä mielen uudistumisen prosessia, johon jo se itsenäinen materiaalien tutkiminen oli johtanut. Ja sen kautta alkoi sitten vaikuttaa todella meidän perheen perustuksiin ja yhteyteen ja kaiken kaikkiaan vanhemmuuteen positiivisesti. Ja se tuntui niin kuin semmoiselta niin kuin, positiiviselta aivo- tai paremminkin sydänpesulta. Ja tuntui ihan täsmälliseltä käytännön sovellukselta vanhemmuuteen liittyen tälle roomalaiskirjeen 12. luvun toisen jakeen kohdalle, että älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. Varmaan kaikki ei näin syvään prosessiin uppoudu kuin mitä mä itse olen uppoutunut Connected Familiesin kautta, eikä tarviikaan. Connected Familiesin kautta voi saada myös paljon ihan käytännön työkaluja vanhemmuuteen, jotka voi auttaa paljonkin toistuvissa haasteellisissa tilanteissa tai ihan vaan yhteyden syventämisessä lasten kanssa. Ja mä oon valmentanut pariskuntaa, joka on tullut tosi rankasta taustasta uskoon pari vuotta sitten. Ja sitten koko elämänsä uskossa olleita. Ja mä koen, että kummankinlaiset ihmisryhmät on hyötyneet tästä työstä ihan yhtä lailla. Että vaikka olisi jo hyvät lähtökohdat, niin tämän kautta Jumala voi antaa aina lisää ja viedä pidemmälle ja syvemmälle, niin kuin muutenkin. Ja mulle itselle tällainen syvä prosessi on ollut tarpeen ja todella eheyttävää. Ja tämä prosessi on tietysti elämänpituinen, mutta tästä koulutuksesta mä valmistuin marraskuussa 2023 ja mä oon tällä hetkellä Connected Familiesin yhteyshenkilö Suomessa. Koko tämän matkan ajan mä oon nähnyt aivan käsittämätöntä Jumalan johdatusta ja mä koen myös selvästi Jumalan kutsuvan mua heittäytyyn tähän työhön uskonvaraisesti. Tänä syksynä taivaan Isä järjesti mulle aivan super yllätyslahjan. Mä pääsin pariksi viikoksi
Minnesotaan, jossa oli Connected Familiesin työntekijöiden ja valmentajien tapaaminen. Mä laitan siitä tähän kuvan tai kuvia. Mä pääsin ennen ja jälkeen tämän tapahtuman ja tietysti myös sen aikana tutustuin kasvatusten Connected Familiesin työntekijöihin ja johtajiin, joiden kanssa mä oon nyt parin vuoden ajan ollut tekemisissä vaan ruudun välityksellä. Ja oli kyllä ihmeellinen tunne tavata livenä ja se vahvisti vielä lisää sitä kokemusta, joka on kaikesta muutenkin hyvin välittynyt ruudunkin kautta, että tässä yhteisössä eletään todella sen mukaan, mitä opetetaan. Ja johtajat on sellaisia mureita sydämiä, jotka haluaa kuulla ja seurata Jumalan ääntä ja samalla on hyvin inhimillisiä ja nöyriä ja avoimia myös epäonnistumisistaan, eli juuri sellaisia, joilta mä haluan oppia. Ja toi matka piti sisällään niin paljon yhteyttä ja kohtaamisia ja naurua ja kyyneliä ja tosi koskettavia Connected Families-aiheisia tarinoita eri ihmisten elämistä ja ravitsevaa opetusta, että siitä riittäisi kerrottavaa vaikka ihan oman episodin verran. Mutta mä kerron sit lopuksi vähän siitä, että mitä tämä Connected Families-työ tällä hetkellä pitää Suomessa sisällään. Mutta nyt mä esittelen tämän Connected Familiesin kehittämän vanhemmuuden ydinmallin, johon kaikki Connected Familiesin sisältö, eli valmennuskurssit, työpajat, kirjat, artikkelit, podcast ja kaikki perustuu. Ja tämä ydinmalli tiivistää sen mun mielestä tosi hienolla tavalla. Laitetaan se näkyviin muuten. Näin. Tämä ydinmalli on samalla sellainen helposti muistettava vanhemmuuden ohjenuora, johon voi tukeutua arkistenkin tilanteiden keskellä. Tätä voi siis zoomata ja laajentaa, ja jokaiseen osioon sisältyy aivan valtavasti opetusta eri näkökulmista ja erilaisia työkaluja ja apukeinoja. Ja Connected Familiesillä on sekä kirja että kurssi nimeltä Discipline that connects with your child's heart, jotka niin kuin sitten keskittyy avaan näitä jokaista tämän ydinmallin osioa tosi syvällä tavalla, mutta mä esittelen tämän nyt hyvin pintapuolisesti ja lyhyesti. Tässä on tosi tärkeää huomata tämä järjestys, joka alkaa tuosta pyramidin alimmasta osiosta, eli perustus. Ja kaikkiin näihin osiin liittyy myös identiteettiviesti. Tämän perustusosan identiteettiviesti on olet turvassa kanssani. Ja jokainen näistä osioista rakentuu edellisen päälle ja on hyvin vaikeaa tai oikeastaan mahdotonta kunnolla rakentaa seuraavaa ilman edellisiä. Ja tuon toisen osan nimi on sitten yhteys, jossa viestinä on olet rakastettu aina ja kaikesta huolimatta. Ja kolmannen osan nimi on valmenna ja viestinä on olet kutsuttu ja kykenevä. Ja viimeinen osa, joka pitää siis sisällään kaikki nämä kolme aiempaa, on, että olet vastuussa teoistasi. Ja näistä osioista kaksi ensimmäistä, eli perustus ja yhteys, nivoutuu tiiviisti yhteen ja me kutsutaan niitä armon turvapesäksi. Ne luo pohjan sitten noille kahdelle seuraavalle osiolle, valmenna ja korjaa, jotka keskittyy taitoihin, viisauteen ja vastuuseen. Ja jokainen näistä osioista on olennainen ja tärkeä, ja myös tämä järjestys on tosi tärkeä. Mä kerron myös tässä heti aluksi, että vaikka kyse on vanhemmuuden ja kasvatuksen mallista, niin näissä ydinmallin viesteissä on pohjimmiltaan kysymys siitä, että mitä Jumala viestii meille läpi Raamatun, ja niiden viestien vastaanottamisesta ja sisäistämisestä oman sydämen tasolla.
ja sitten välittämisestä eteenpäin vanhemmuuden tai kasvattajuuden kautta. Eli nämä viestit voi vastaanottaa Jumalalta itselle ja samalla ne on sitten ohjenuorana sille, että mitä me voidaan ja halutaan viestiä lapsillemme. Connected Familiesilla me käytetään paljon roolileikkejä havainnollistaaksemme, että millaisia sanattomia tai välillä sanallisiakin identiteettiin liittyviä viestejä me saatetaan välittää tahtomattamme ja huomaamattammekin lapsille. Meillä vanhempina ja kasvattajina on aina taustalla hyvät tarkoitusperät, mutta sillä, miten me kohdataan meidän lapset kasvatustilanteissa ja mitä me usein tahattomasti ja huomaamattammekin viestitään, niin me tullaan usein rikkoneeksi yhteyttä ja rakentaneeksi haitallisia uskomuksia lapsille heihin itseensä liittyen. Ja tästä on mulla itselläkin paljon kokemusta valitettavasti, kun mun omat vanhemmuuden linssit sai alkaa Jumalan avulla kirkastuun. Ja mä sain järkytyksekseni huomata, että miten usein mä olin reagoinut sisällä piilevästä vihasta käsin, mitä mä sitten aloin tunnistaa. Ja tämän mun oman perustustason prosessin kautta mä oon saanut kokea tuosta vihasta pikkuhiljaa vapautumista. Connected Families on auttanut mua vastaanottamaan ja sisäistään syvemmin Jumalan viestejä mulle itselle ja myös tunnistaa niitä haitallisia viestejä, joita mä oon tahtomattani lapsilleni viestinyt. Ja sitten tarkoituksenmukaisesti opettelen viestiin kaikkea sitä samaa, mitä Jumala mulle viestii ja mitä mä oikeasti haluan viestiä lapsilleni. Ei omassa voimassa puristamisesta käsin, vaan koko ajan vahvistuvalta perustukselta hänessä Jumalassa käsin. Ja mä yhdistän tämän Jumalan viestin, olet turvassa kanssani, tosi voimakkaasti armoon. Jumalan armon tuntemiseen, syvempään kokemiseen ja vastaanottamiseen. Mä oon saanut alkaa ymmärtää, miten paljon meidän perheestä on puuttunut armoa. Ja rukouksen kautta yksinkertaisesti pyytämällä mä oon saanut nähdä Jumalan lisäävän sitä armonsa tuntemista ja kokemusta meidän perheessä. Eli pohjimmiltaan tämä perustus kumpuaa meidän omasta suhteesta Jumalaan ja sydämen ymmärryksestä siitä, että Jumala viestii meille, olet turvassa kanssani. Ja tämä on todella voimallinen viesti, joka on täysin riippumaton olosuhteista, kun se saa upota. Ja jokaisen näihin osioihin tosiaan sisältyy ihan todella paljon erilaisiin aiheisiin ja tilanteisiin sovellettavaa opetusta. Ja tästäkin osiosta, tästä koko ydinmallista on aika haasteellista jakaa lyhyesti. Mutta tämän osion pääteema on muun muassa sisäänpäin suuntautuva kysymys, että mitä minun sisimmässäni tapahtuu. Esimerkiksi just niissä haastavissa kasvatustilanteissa. Ja rukouksen kerran tutkitaan haitallisia ydinuskomuksia liittyen esimerkiksi Jumalaan, omaan itseen, lapsiin ja vanhemmuuteen. Näitä usein tunnistamattomia toimintaamme ohjaavia uskomuksia Connected Familiesillä me kutsutaan myrkyllisiksi valheiksi. Ja rukouksen ja raamatun sanan avulla sit etsitään Jumalan armollista totuutta niiden tilalle. Ja yksi tämän osion tarjoamista työkaluista on nimeltään Hitaasti alhaalta ja kuunnellen, joka opastaa ja auttaa kohtaan haastavat kasvatustilanteet niin, ettei yksi tai useampi tilanteessa mukana olija joutuisi taistele tai pakene tilaan, jossa taas mikään hyvä tarkoitusperä ei pääse toteutumaan. Sitten siirrytään tähän yhteysosaan. Eli kun me koetaan olevamme turvassa, niin yhteys on mahdollinen. Kun me saadaan täysin nähdyiksi tulleina vajavuuksinemme ja lankeemuksinemmekin armahdettuina kokea olevamme turvassa, niin me uskalletaan antautua ja avautua yhteyteen. Ja tämä on totta meidän ja Jumalan, mutta myös meidän ja meidän lasten välillä. Jumala on yhteyden Jumala ja loi ihmisen yhteyteen itsensä ja toistensa kanssa.
Ja sitten kun ihminen rikkoi yhteyden valitsemalla rikkoa Jumalaa vastaan, niin se oli Jumala, joka teki mahdolliseksi sen yhteyden palauttamisen. Tässä yhteysosiossa siis viestinä on: olet rakastettu aina ja kaikesta huolimatta. Connected Familiesillä on yksi mulle itselle tärkeäksi, tärkeäksi tullut avainajatus liittyen tähän osioon. Ja se on, että ainoa mahdollisuus lapsille kokea pyyteetöntä rakkautta on silloin, kun he ovat käyttäytyneet huonosti tai tehneet väärin. Muun muassa kolossalaiskirjeen ensimmäisen luvun 21. jae kertoo siitä, että miten jo silloin, kun me oltiin Jumalaa kohtaan vihamielisiä ja myös yksipuolisesti syypäitä Jumalaa vastaan rikkomiseen ja yhteyden rikkoutumiseen, niin Jumala nöyrtyi, astui alas ja uhrasi kaikkensa yhteytemme korjaamiseksi. Hän osoitti meille äärimmäistä pyyteetöntä rakkautta ja on antanut meille vanhempina ja kasvattajina tehtävän välittää tätä samaa rakkautta eteenpäin meidän lapsille, tietysti vajavaisella tavalla. Ja tätä samaa identiteettiviestiä, olet rakastettu aina ja kaikesta huolimatta, Jumala viestii myös meille vanhempina ja kasvattajina. Silloinkin, kun meillä menee pieleen ja me epäonnistutaan, niin silloinkin siis. Ja rakastettuna ja armahdettuna olemisesta käsin meidän on paljon helpompaa yrittää uudelleen ja toimia vanhempina paremmin. Niin siis silloin meidän on helpompi, kun taas, että jos Jumala moittisi meitä ja jatkuvasti vaatisi parempaa, niin samoin on meidän lasten kohdalla. Ja jos me halutaan meidän lasten vastaanottavan tämän viestin todellisesta horjumattomasta rakkaudesta, niin ainoa tilaisuus osoittaa tällaista pyyteetöntä rakkautta ja lapselle kokea tulevansa rakastetuksi ehdoitta ja ansaitsematta on silloin, kun lapsi käyttäytyy ei-toivotulla tavalla. Ja tämä helposti herättää sellaista sisäistä vastustusta, että eiköhän nyt huonoa käytöstä tai väärintekoa kuulu palkita. Mutta hyvin harvoin, jos koskaan lapsi hyväksi käyttää hänelle osoitettua pyyteetöntä rakkautta, mutta sen sijaan se rakentaa yhteyttä ja sitä armon turvapesää ja pohjaa sille, että me todella voidaan saavuttaa meidän lasten sydämissä sellainen luotetun mentorin ja vastuuseenkin ohjaajan asema. Mä usein kysyn itseltäni haastavissa kasvatustilanteissa, että rakentaako tämä mun reaktio yhteyttä vai rikkooko se sitä ja miten mä voin reagoida niin, että se rakentaa yhteyttä. Ja mä oon opetellut myös paljon tätä, että mä pyydän Jumalaa pyhän henkensä kautta avuksi ja antaa viisautta näissä tämmöisissä käytännön arjen haastavissa tilanteissa. Mulla itsellä on ollut yllättävää ja todella opettavaista se, että miten tarkoituksenmukaista rakkauden osoittaminen lapsille voi olla hyvinä ja huonoina hetkinä. Aikaisemmin mä ehkä ajattelin enemmän, että no totta kai lapset nyt tietää, että mä rakastan niitä. Mutta on ollut tosi suuri rikkaus löytää sellaisia isoja ja pieniä keinoja vahvistaa heidän kokemustaan ja uskoaan siihen. Ja Connected Families on ideoiden aarreaitta tämänkin asian suhteen, että millä kaikilla luovillakin tavoilla voi rakkautta osoittaa. Ja mä oon saanut paljon ideoita ja saanut siitä opetella erilaisia tapoja. Ja mä oon myös huomannut, että oikeaa ja todellista rakkautta ja yhteyttä ei koskaan voi olla liikaa. Ja mahdollisuuksia sen osoittamiseen on niin paljon. Yksi pieni esimerkki on, että mä oon kiinnittänyt huomiota siihen, että miten mä katson lapsia. Mun ystävän kanssa tässä prosessissa me ollaan myös rukoiltu, että Jumala muuttaisi meidän kasvojen ilmeitä ja sitä, että millaisella ilmeellä me katsotaan lapsia. Ja siinä mä oon saanut kokea rukousvastausta ja muutosta, että mä voin mennä vaikeisiinkin kasvatustilanteisiin myötätuntoisella ja ystävällisellä ilmeellä. No, tästäkin voisi jatkaa pitkään, mutta suuri oivallus mulla on ollut se valtava mahdollisuus julistaa evankeliumia teon ja totuudessa silloin, kun lapset niin sanotusti häiriökäyttäytyvät tai on tehnyt väärin. Sen valtataistelun sijaan
mä voinkin juuri siinä tilanteessa imitoida sitä Jumalan pyyteetöntä rakkautta, nöyrtyä itse, osoittaa empatiaa ja asettua lapsen asemaan vahvistaen tätä viestiä, että olet rakastettu aina ja kaikesta huolimatta. Ja kun mä täytän mun lasteni sieluja rakkaudellani, niin mä muokkaan heissä hedelmällistä maaperää Jumalan rakkauden ymmärtämiselle. Ja tämä ei tarkoita yhtään sitä, että me ei ohjattaisi lapsia myös vastuuseen teoistaan, niin kuin tässä myöhemmin sitten tulee ilmi. Ja kun lapsi saa haasteellistenkin tilanteiden ja konfliktitilanteidenkin keskellä väärin tehtyäänkin kokea olevansa turvassa meidän kanssa ja rakastettuja, niin me rakennetaan hyvää yhteyttä, joka on sitten se väylä sille, että lapsi voi ja haluaa ottaa vastaan meiltä valmennusta. Eli noin perustus ja yhteys siis luo sen armon turvapesän, viestien armoa, turvaa ja rakkautta. Ja ne luo pohjan sille, että me voidaan saada meidän lasten sydämissä oikeasti kunnioitettavan valmentajan ja mentorin asema. Ja valmenna ja korjaa osioissa sit pyrkimyksenä on rakentaa lasten taitoja, viisautta ja vastuullisuutta, joka ei lähde pakosta tai pelosta käsin, vaan sisäisestä motivaatiosta. Ja näin ollen sit kantaa silloinkin, kun lapset itsenäistyy ja lähtee omille siivilleen meidän välittömän vaikutuksen alaisuudesta. Ja Connected Familiesin kokeneet valmentajat todistaa, että kun perustus, yhteys ja valmennusosat on rakennettu vahvoiksi, niin tarve korjaamiselle vähenee huomattavasti. Ja valmennuksen portaalle pääseminen riittää tosi monessa tilanteessa. Erilaisia apuvälineitä, joita Connected Families tarjoaa tähän valmenna-osioon, on myös niin paljon, että mä en nyt edes mene niihin, mutta voidaan katsoa vähän tällaista yhtä taustanäkökulmaa. Eli kun lapset käyttäytyy väärin, he ei turvaudu heikkouksiinsa, vaan lahjoihinsa ja vahvuuksiinsa. Noissa tilanteissa he vaan käyttää niitä epäkypsällä tai haitallisella tavalla. Ja yksi tämän valmenna-osion avainajatuksista onkin, että me voidaan löytää ja vahvistaa lastemme vahvuuksia huonon käytöksenkin keskellä. Eli me voidaan oppia tunnistamaan meidän lasten lahjoja ja kutsumusta usein toistuvissa häiriökäytöstilanteissa ja alkaakin nähdä ongelmien sijaan mahdollisuuksia. Niin mahtavaa. Se on niin kuin Jumalan aarteiden etsimistä kätköistä. Connected Families tarjoaa kädestä kiinni pitävää opetusta ja erilaisia käytännön apukeinoja, näkökulmia ja työkaluja, että miten astua tällaiseen valmentajan rooliin eri tilanteissa ja miten tunnistaa lapsen kulloinkin eniten tarvitsemia ja häneltä puuttuvia taitoja. Ja millä tavalla vaivaa nähden, motivoiden, mallintaen, yhdessä harjoitellen ja kannustaen auttaa lasta oppimaan niitä. Ja me opitaan, että millä tavalla kutsua esiin lahjoja, kutsumusta ja vahvistaa positiivista identiteettiä lapsissamme. Ja miten tunnistaa ja auttaa lasta oppia niitä taitoja, joita hän tarvitsee, että ne lahjat toimis niin kuin Jumalan tarkoittamalla tavalla, eli siunauksena itselle ja toisille. Musta itsestä tuntuu tosi innostavalta, että mulla on tällainen paikka, mahdollisuus ja oikeastaan kutsumus lasteni elämissä. Yksi tämän osion pääajatuksista onkin, että lasta ei jätetä yksin selviämään haasteista, vaan otetaan itse se aktiivisen valmentajan rooli, joka viestii lapselle tämän valmenna-osion identiteettiviestiä, että olet kutsuttu ja kykenevä. Ja tämä viesti perustuu siihen, että Raamattu sanoo, että me ollaan Jumalan tekoja, luotuja Jeesuksen yhteyteen toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita varten Jumala on meidät luonut. Ja tämä oli siis Efesolaiskirjan 2. luvusta ja sitten psalmissa 139 sanotaan, että se mitä Jumala on meistä ja lapsistamme luonut jo äitien kohdusta saakka on ylen ihmeellistä. Meidän kulttuurissa ei olla perinteisesti viljelty paljonkaan kehuja, mutta Connected Families on ohjannut mua oppiin sellaista positiivisen vahvistamista, jota mä lapsissani ja itsessänikin ja muissa näen ehkä vielä epäkypsällä tavalla tai jopa joskus haitallisellakin tavalla toimivana.
Mutta mitä Jumala on meihin luonut ja joka Jumalan ja sitten meidän vanhempien ohjauksen avulla voi alkaa toimia Jumalan tarkoittamalla tavalla. Monen meistä täytyy myös itse saada vastaanottaa Jumalan sydämeltä, meidän omalle sydämelle tätä viestiä, että olet kutsuttu ja kykenevä, jotta me kyetään sit vahvistamaan sitä kaikkea hyvää, kunnioitettavaa, oikeaa, puhdasta, rakastettavaa, kaunista ja kiitoksen ansaitsevaa, niin kuin Filippiläiskirjan neljännessä luussa 8. jakeessa sanotaan, mitä me lapsissamme tunnistetaan sotkun, epätäydellisyyden ja virheidenkin keskellä. Multa tämä itseltä on vaatinut sellaista työlästä harjoittelua, mutta nyt se alkaa jo virtaan aika helposti. Ja tässä on ihanaa se, että tätä ei tarvitse tehdä yksin, vaan tätä saa todella tehdä yhdessä Jumalan kanssa. Tuossa Filippiläiskirjan kohdassa Paavali myös jatkaa, että mitä olette minulta oppineet ja saaneet, mitä minulta kuulleet ja minusta nähneet, sitä tehkää. Ja aikaisemmin noudattakaa minun antamaani esimerkkiä. Niin mallintamisen ja yhdessä opettelemisen merkitys on tässä valmenna-osiossa tosi suuressa roolissa. Paavali kirjoittaa myös, että älkää herroina vallitko niitä, jotka teidän osallenne ovat tulleet, vaan olkaa laumallenne esikuvina. Ja näinkin, että pitäkää siis Jumalaa esikuvananne, ja englanniksi se on be imitators of God. Tässä oli siis ensimmäistä Pietarin kirjeestä ja Efesolaiskirjeestä nämä kaksi viimeisintä. Vanhemmuus on tähän Jumalan imitoimiseen ja todellakin vajavaisella tavalla, mutta kuitenkin varmasti parhaita mahdollisuuksia, niin kuin tuossa yhteysosiossakin tuli esille sen pyyteettömän alhaalle tulevan rakkauden suhteen. Jumalan avulla siis pikkuhiljaa me päästään ottamaan vastuumme valmentajina tällaisten harhaan johtavien uskomusten sijaan, kuten että kyllä elämä opettaa, tai älä tee niin kuin näet minun tekevän, vaan niin kuin sanon. Esimerkiksi meillä lapset on nähneet nyt pitkän aikaa mun harjoittelevan tällaista uudelleen yrittämistä. Eli kun mä oon ollut tyytymätön käytökseeni, tiennyt tehneeni väärin, niin mä oon pyytänyt lapsilta anteeksi, mutta myös lisäksi mahdollisuutta yrittää uudelleen. Välillä me ollaan ihan näytelty näitä tilanteita uusiksi ja lapset on kyllä tykännyt siitä. Ja sitten tästä on myös sellainen hyöty, että se harjoittelu suurentaa mahdollisuutta sille, että tulevaisuudessa vastaavassa tilanteessa mä kykenenkin toimimaan niin kuin mä harjoittelin aikaisemmin. Ja mä en ole koskaan kehottanut lapsia yrittämään uudelleen, mutta kun mä oon itse sitä tehnyt, niin aina toisinaan lapset on ihan itsestään tullut sit pyytämään jotain anteeksi ja kysynyt, että saako yrittää uudelleen. Ja tämä on saanut aikaan myös sellaista armon ilmapiiriä meidän kodissa, että virheiden tekeminen on sallittua ja me saadaan ottaa vastaan armoja yhdessä Jumalan ja toistemme kanssa korjata väärintekoja ja rikkoutunutta yhteyttä. Ja tästä me päästäänkin nyt sitten tähän ydinmallin viimeiseen osioon, eli korjaa, jonka viestinä on olet vastuussa teoistasi. Ja usein lapset kasvatetaan niin, että huonosta käytöksestä seuraa nopeita ja vihaisia, rankaisevia seurauksia, joiden toivotaan estävän hankalaa käytöstä toistumasta. Mutta kuitenkin se seuraus jää usein irralliseksi teosta ja lapsi oikeastaan kiinnittääkin enemmän huomiota vanhemman vihaisuuteen tai epäreiluuteen tai epäkunnioittavaan käytökseen kuin omaan toimintaansa. Ja tällöin sitten lapsen huomio siirtyy siitä ongelmasta, jonka hänen väärintekonsa aiheutti meidän huonoon käytökseen. Ja sen sijaan, että väärinteon seuraus olisi heidän ongelmansa, niin meistä tuleekin heidän ongelmansa. Eikä lapset silloin opi siitä tilanteesta vastuunottamista niistä teoistaan. Ja kaikki nämä ydinmallin osiot siis pitää sisällään edeltävät osiot. Eli tämä korjaa-osiokin pitää sisällään perustus, yhteys ja valmenna-osiot. Eli ei ole kyse siitä, että no niin,
Nyt kun nuo aiemmat askeleet ei toiminut, niin nyt tulee tuperrapinat. Edelleenkin on mahdollista ja rakentavaa lähestyä tilannetta viestien olet turvassa kanssani, rakastettu aina ja kaikesta huolimatta ja kutsuttu ja kykenevä. Me rakennetaan siis polku tähän osioon perustuksen turvan, rakastavan yhteyden ja mallintavan kannustavan valmennuksen kautta. Esimerkiksi jos tuo valmennuspala puuttuu, niin lapsella ei ehkä yksinkertaisesti ole taitoja, joita hänen suuntautuneista odotuksista vastuun ottaminen vaatisi, tai ehkä hän ei edes tarkalleen tiedä, mitä häneltä odotetaan. Yksi tämän osion ydinjakeita Raamatusta on tämä Galattalaiskirjeen 6. luvun 1. jae. Veljet, jos joku tavataan tekemästä väärin, on teidän, joita henki ohjaa, lempeästi ojennettava häntä. Olkaa kuitenkin varuillanne, ette te itse joudu kiusaukseen. Tämän jakeen loppuosa sopii todella hyvin vanhemmuuteen. Kuinka usein, kun me aletaan korjaan lastemme käytöstä, me langetaankin itse käyttäytyyn väärin. Tässä korjaa-osiossa siis lähdetään ensin korjaan vanhemman käytöstä. Kun vanhempi reagoi lapsen huonoon käytökseen rauhallisesti, asiallisesti, kunnioittavasti ja myötätunnolla, lapsen on helpompi ottaa vastuu omista teoistaan. Ja niin kuin mä sanoin, että mä oon kokenut armon liittyvän vahvasti tuohon perustusosioon, niin se sama perustus on myös tässä korjaa-osiossa, eli Jumalan armo. Korjaa-osiossahan siis puhutaan tilanteesta, kun me ollaan epäonnistuttu tai tehty syntiä. Vaikka valmennusosan vahvistaminen usein vähentääkin tätä korjaa-osan etenemisen tarvetta, niin me eletään syntiin langenneessa maailmassa, ja jokainen meistä tulee tekemään paljon virheitä ja lankeamaan, niin me kuin meidän lapsetkin. Se, että me saadaan epäonnistumisinemme, synteinemme ja lankeamisinemme siinä tilassa tulla Jumalan edestä täysin näkyviksi ja rakastetuiksi ja ymmärtää, että siinä tilassa Jumala on tehnyt aivan kaikkensa ja uhrannut aivan kaikkensa, uhrannut itsensä, kärsinyt luoja luotunsa puolesta korjatakseen yhteytemme ja mahdollistaakseen sen korjaamisen, minkä me olimme rikkoneet, niin se riisuu aseista vihollisen, joka haluaa sulkea meidät ja meidän lapsetkin häpeän vankilaan ja vakuuttaa meidän sydämille, että teit väärin, eikä tästä ole tietä eteenpäin. Siinä se on, epäonnistuit, olet surkea. Tämä on tämän asian ja tilanteen loppu. Kun taas Raamatun ja Jumalan totuudellinen näkökulma on, että synti on todella vakava asia, mutta tämä ei ole loppu eikä umpikuja, koska juuri tämän ongelman Jumala ratkaisi uhraamalla kaikkeensa, kun Jeesus kuoli ristillä. Jumalan puolelta siis tie on pysyvästi auki ja hänen armonsa aina odottaa vastaanottamistamme. Tämä ei tarkoita, että synnillä ei olisi väliä, silloinhan Jumalan armoa ei just tarvittaisi. Me tarvitaan armoa juuri siksi, että synti on niin vakava ja rikkova ja erityisesti yhteyttä rikkova asia. Mulla itsellä on tästä tuore kokemus, kun mä olin yhtenä päivänä epäonnistunut todella pahasti ja todella tekopyhällä tavalla vanhemmuudestani. Seuraavana päivänä mä sain tämän kokemuksen, että mä tulin aivan paljaana Jumalan eteen sen synnin rumuuden kanssa ja mä sain tulla nähdyksi, hyväksytyksi ja rakastetuksi siinä tilassa ja ottaa vastaan Jumalan armon. Ja vaikka mä edellisenä päivänä olin jo joitain kertoja yrittänyt pyytää anteeksi ja yrittää uudelleen, niin ei siitä siinä stressi- ja taistelutilassa tullut yhtään mitään. Vastaton Jumalan armon vastaanottamisen kokemuksen jälkeen mä pystyin täysin vilpittömästä sydämestä tunnustamaan oikein tarkasti eritellen lapsille mun väärinteot ja pyytään anteeksi ja haluamaan oikeasti korjata vääränlaista käytöstäni. Mä jaoin lopuksi heille myös tämän Raamatun kohdan ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä, 1. luvusta 9. jae.
Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Mä olin niin onnellinen, että mä sain mallintaa lapsille Jumalan armon vastaanottamista ja sitä, että miten Jumala todella puhdistaa meidän sydämet niin, että vilpittömästä sydämestä me halutaan tehdä toisin ja halutaan korjata hänen kanssaan se, mitä me ollaan rikottu. Ja mun oma kauhukuva on se, että meidän lapset olisi meidän kodissa kuulleet paljon Jumalan armosta ja rakkaudesta, mutta ei olisi kokeneet sitä todeksi elettynä. Ja yksi ajatus, minkä mä myös haluan jakaa, mitä Jumala on mulle viime aikoina opettanut, on se, että Jumalan korjaamasta tai yhdessä Jumalan kanssa korjatusta tulee aina jotain loistokkaampaa kuin mitä oli alun perin. Niin mä koin tuossakin tilanteessa lasten kanssa, että se, mitä mun oma väärinteko oli rikkonut, niin Jumalan kanssa korjattuna sai aikaan sen, että mä sain olla lapsille esimerkkinä Jumalan armon vastaanottamisesta ja siitä, mitä siitä seuraa. Että niin kuin mun Jumalan, tai siis että Jumalan puhdistama kun Jumala sai puhdistaa mun sydämeni, niin mä oikeasti halusin korjata rikkomani. Ei hampaat irvessä niin, että mun sydämessä olisi edelleen vallinnut se sama tila, vaan armosta käsin korjaamisesta tulee aina oikeasti aitoa ja vilpitöntä. Ja myös meidän yhteys syveni entisestään tuon kokemuksen kautta. Tässä korjaa-osiossa siis vanhemmuuden ja kasvattajuuden näkökulmasta me ohjataan lapsia armon vastaanottamisen lisäksi korjaamaan sen, minkä he ovat rikkoneet. Ja Connected Families esimerkiksi neuvoo välttämään sellaisia pakotettuja tai painostettuja anteeksipyyntöjä. Pyydä anteeksi, anteeksi, jotka ei opeta mitään todellisesta yhteyden korjaamisen arvosta. Ja pahimmassa tapauksessa jopa opettaa lapsia valehteleen päästäkseen pinteestä. Tavoitteena tässä siis on aina todellinen rikkomusten ja rikkoutuneen yhteyden korjaaminen sekä sydämen muutos sellaisen pintapuolisen käytöksen korjaamisen sijaan. Silloin tai tällöin korjaaminen lähtee lapsen sisäisestä motivaatiosta ja viisaudesta käsin, jota mekin saadaan olla heihin osaltamme rakentamassa välittäen tätä viestiä. Olet vastuussa teoistasi. Eli toisin sanoen, minä en vanhempana ole vastuussa sinun teoistasi. Ja tämäkin voi olla usein meille aikuisille vaikea totuus vastaanottaa. Usein tahtomattamme me viestitään päinvastoin, jos me vaan pakotetaan tai painostetaan lapsia toimimaan haluamallamme tavalla rangaistuksenkin uhalla. Ja rakentaessamme tätä identiteettiviestiä olet vastuussa teoistasi, lasten lähtiessä meidän välittömän vaikutuksen alaisuudesta tai vaikka sitten sen perinteisen kiristyksen, lahjonnan ja uhkailun vaikutuksen alta, heillä ei karkaa homma käsistä eikä heidän tarvitse esimerkiksi etsiä jotain toista voimakasta auktoriteettia tilalle, kun he toimii omasta sisäisestä motivaatiosta ja viisaudesta käsin. Ja rangaistuksiin pohjautuva kasvatus helposti myös opettaa lapsia joko alistumaan vihaisen vallankäytön alle tai saa aikaan katkeruutta ja kapinaa auktoriteetteihin liittyen. Ja tätä ei varmasti kukaan vanhempi halua lapselleen. Eli tässä korjaa-osiossa me siis pyritään tekemään osamme rakentaaksemme lapsen sisäistä viisautta ja motivaatiota tehdä hyviä valintoja. Ja me autetaan heitä ymmärtämään, että kun he on tehneet virheitä tai väärin, sillä on haitallisia seurauksia heille itselleen ja toisille, jotka voi olla siis hyvinkin vakavia ja kauaskantoisia. Mutta että se ei ole loppu, vaan Jumalan armo on aina heitä odottamassa ja on mahdollisuus ottaa se vastaan ja on aina mahdollista aloittaa alusta ja yrittää uudelleen ja Jumalan avulla korjata se, mikä me ollaan rikottu. Ja myös tähän osioon kuuluu tosi käytännöllisiäkin ohjaavia menetelmiä, kuten esimerkiksi semmoinen 4 askeleen rauhanprosessi, joka on meilläkin ollut paljon käytössä sisaruskonflikteissa. Ja pyritään myös ohjaamaan lapsia ymmärtämään väärintekojen luontaisia negatiivisia vaikutuksia
ja myös sitä, että millä tavoin voi korjata sit rikkomansa erilaisissa tilanteissa. Ja puhutaan myös etuoikeuksien pidättämisestä tai lykkäämisestä, jos se voi auttaa johtaan lasta haluun kohdata ja korjata sen, mitä on tehnyt väärin. Mutta tässäkään kohtaa ei ajatuksena ole saada lapsi tekemään tai oleen tekemättä jotain rangaistuksen pelosta, vaan samalla puolella osana samaa tiimiä auttaa lasta löytämään apua silloin, kun hän sitä tarvitsee. Ja mä päätän nyt tämän ydinmallin esittelyn hebrealaiskirjeen 4. luvun 16. jakeeseen. Eihän meidän ylipappimme ole sellainen, ettei hän voi sääliä meidän heikkouksiamme, sillä hän on ollut kaikessa kiusattu samalla tavoin kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Astukaamme sen tähden rohkeasti armon valtaistuimen eteen, jotta saisimme armoa ja laupeutta, löytäisimme avun silloin, kun sitä tarvitsemme. Ja mä jätän nämä jakeet teille mietiskeltäviksi vanhemmuuden näkökulmasta. Että millä tavalla me voitaisiin tässä kohtaa imitoida Jumalaa. Voisiko meidän lapset väärin tehtyään astua eteemme rohkeasti, tietäen löytävänsä armoa ja laupeutta ja apua silloin, kun he sitä tarvitsevat? Mä kerron vielä tähän ihan lopuksi, että missä nyt mennään Connected Families-työn kanssa Suomessa. Meillä on mun itseni lisäksi nyt Suomessa yksi toinen sertifioitu Connected Familiesin valmentaja, joka on mun hyvä ystävä, jonka kanssa me alettiin noin puolessa välissä tätä meidän perheen vaivanvuotta rukoileen viikoittain meidän perheiden puolesta. Ja juuri siinä aikana tämä kutsu selkeni ja Jumala johdatti meidän perheen Connected Familiesin avun pariin. Ja 5 suomalaista tällä hetkellä opiskelee tässä sertifikaatiokoulutuksessa. Ja se koulutus on siis edellytys siihen, että voi olla tässä käytännön työssä mukana. Esimerkiksi valmentajana tai suomentajana. Ja valmistuttuaan pääsee mukaan sitten Connected Familiesin valmentajien yhteisöön, jonka kautta saa ihanaa johtajuutta ja tukea ja lisäkoulutusta. Ja siihen kuuluu myös säännölliset Zoom-tapaamiset ja yhteydenpito johtajien ja työntekijöiden kanssa. Suomessa meillä on säännöllinen rukous tämän tiimin kesken joka toinen viikko. Ja rukous on tämän meidän työn peruspilari ja me edetään ihan kaikessa rukous edellä. Se on tärkein osa tätä työtä. Ja tällä hetkellä mun oma työaika menee suurimmalta osin suomennostyöhön. Tällä hetkellä me suomennetaan tekstityksiä Connected Familiesin peruskurssiin, Sydänten yhteyttä rakentava kasvatus. Ja sitä suomennettavaa riittää, että siinä on paljon työtä meillä. Me ollaan myös pidetty työpajoja muun muassa kristillisiä kouluja leireillä. Ja mä oon jatkuvasti vetänyt kursseja etänä tai fyysisesti kokoontuen. Ja sitten tarjonnut myös tätä henkilö- tai pariskuntakohtaista kristillistä vanhemmuuden valmennusta aikaresurssien sallimissa puitteissa. Tällä hetkellä tämä työ pitää sisällään myös paljon verkostoitumista ja tämän työn esittelyä. Ja tulevaisuudelle on myös paljon unelmia ja ideoita ja meidän toive ja rukous on, että tämä työ saisi tulla suureksi siunaukseksi Suomelle monia eri kanavia pitkin ja ylitse seurakuntarajojen. Jos joku siellä kuuntelijoista, jos kiinnostuit tästä työstä tai haluat tulla mukaan taustajoukkoihin, joita myös todella tarvitaan, tai olet kiinnostunut käytännön työhön mukaan tulemisesta, tai koet, että itse tarvitsit tällaista apua,
tai jos sulla on mitä tahansa kysyttävää, niin mä laitan tähän mun yhteystiedot näkyviin. Siinä näkyy. Öö, oo rohkeasti yhteydessä. Ja mulla on myös uutiskirje, jota voi tilata ja jonka kautta nyt tällä hetkellä pysyy parhaiten perillä tämän työn kuulumisista ja osallistumismahdollisuuksista. Ja sen voi tilata lähettämällä mulle sähköpostia. Kiitos, kun sain jakaa tästä tärkeästä aiheesta. Oli suuri ilo ja siunausta tosi paljon jokaiselle. Jaahas, se tulikin nyt vasta näkyviin se mun sähköpostiosoite näköjään. Eli öö, ottakaa rohkeasti yhteyttä, jos tuli mitä tahansa kysyttävää tai haluatte mukaan taustajoukkoihin tai jollain tavalla yhteistyöhön. Öö, joo, paljon siunausta ja kiitos.